Shalom. Jumalan rauha ja rakkaus olkoon kanssanne. Mulla on ihan aihe tällä kertaa puheelleni. Ja se kuuluu näin. Jeesuksen voiton muistoateria. Ristillä kärsimään ja kuolemaan valmistautuva Jeesus muutti Egyptistä lähdön muistoaterian merkityksen meille aivan käsittämättömiin, koko ihmiskunnan sovitusta ja vapautusta koskeviin mittasuhteisiin. Luen Luukkaan evankeliumin luvusta 22, ihan muutaman jakeen, 14 alkaen. Ja kun hetki tuli, asettui hän aterialle ja apostolit hänen kanssaan. Ja hän sanoi heille, minä olen, mitä tapahtuu? Ja hän sanoi heille, minä olen halajamalla halannut syödä tämän pääsiäislampaan teidän kanssanne ennen kuin minä kärsin. Sillä minä sanon teille, etten minä sitä enää syö, ennen kuin sen täyttymys tapahtuu Jumalan valtakunnassa. Kun Jumalan oikein määräämä hetki koitti, niin Jeesus asettui aterialle apostoleittensa kanssa. He olivat saapuneet Jerusalemiin sunnuntaina. Ja sitten torstaina koitti se Jumalan määräämä oikea hetki viettää pääsiäisateria. Jeesus sanoi haluavansa nauttia aterian ennen kärsimistään. Ja hän antoi sille myöskin eskatologisen, lopunajallisen merkityksen, kun hän viittasi sen täyttymykseen. Täyttymyksen tapahtuvan vasta Jumalan valtakunnassa. Viittaus Jumalan valtakuntaan korostaa tämän aterian erityistä pyhyyttä. Myös jokainen meidän nauttimamme Herran ehtoollinen on esikuva Kristuksen hääateriasta, joka muistuttaa siitä, että ensin oli ja on risti ja Jeesuksen veren puhdistava armo ja sitten pyhä ateria. Luen Mooseksen toisen luvun jakeesta 24 jakeen 8. Niin Mooses otti veren ja vihmoi sitä kansan päälle ja sanoi, katso, tämä on sen liiton veri, jonka Herra on tehnyt teidän kanssanne kaikkien näiden sanojen perusteella. Jumalan sanat ja ehdot liiton asettamiselle oli luettu kansalle, ja kansa vastasi siihen, kaiken, mitä Herra on puhunut, me noudatamme ja tottelemme. Se oli avioliitto, jonka Jumala solmi oman kansansa kanssa, ja kuitenkin jonka liiton kanssa sittemmin monet kerrat rikkoi. Ja Jumala pahastui jopa niin, että hän voidaan sanoa hänen ottaneen asumuseron. Mutta meidän täytyy muistaa, että Herra ei ole koskaan hylännyt kansansa. Mutta tämä liitto, uusi liitto, kun Jeremia kertoo jo tästä uudesta liitosta, niin se oli uusi liitto tälle, jonka Jumala ja kansa kerran teki.
Näin on kerran tapahtunut myös meidän kohdallamme. Jumala on tarjonnut meille Pyhän Hengen kautta liittoa. Hän on tarjonnut pelastusta, rakkauttaan, huolehtimistaan, syntien anteeksi antamistaan. Silloin, kun me saimme armon ottaa Jeesus sydämeemme, niin me saimme tunnustaa hänelle syntimme. Ja sitten uskossa otimme vastaan verenpuhdistuksen. Syntyi liitto. Me astuimme tähän uuteen liittoon. Tähän pääsiäisateriaan siihen kuuluu 4 maljaa, viinimaljaa. Ja niiden merkitys oli tuoda esille aterian osallistuvien yhteyttä. Jokainen malja muistutti Jumalan kansan historian vaiheista. Ensimmäinen oli kiitos Egyptistä lähdöstä, toinen oli kiitos luvattuun maahan pääsemisestä, ja sitten kolmas olikin jo Jeesuksen rukoilema siunauksen malja, jonka hän siunasi meille ehtoollismaljaksi. Mutta missä on 4. malja? Jeesus ei nauttinut sitä lainkaan opetuslasten kanssa. Hän rikkoi koko pääsiäisaterian kaavan tässä. Mutta hän sanoi, niin kuin mä luin, että tämän täyttymys on tapahtuva kerran Jumalan valtakunnassa, tämän pääsiäisaterian, tämän ehtoollisaterian. Ja silloin se tapahtuu Karitsan häissä, jossa me saamme olla morsian, ja silloin me nautimme sen morsiusmaljan. Ajatelkaa sitä rakkautta ja pyhyyttä. Se on morsiusmalja ihan nimeltäänkin. Ja me saamme sen armosta nauttia ylkämme kanssa kerran isän kodissa. Se on ihan valtava. Eli Jeesus heitti tavallaan semmoisen niin kuin ankkurin meille sinne taivaalliselle hääaterialle. Se on se uskon luja luottamus, josta me saamme pitää kiinni. Siellä on se ankkuri, siellä on se 4. malja, joka odottaa kaikkia Herran omia. Kaikki olemme sinne matkalla. Leivän murtaminen ja jakaminen pääsiäisaterialla oli ihan luonnollinen tapahtuma. Niin ymmärrätte, että kaikki mitä noissa tuosta ehtoolliseksi muuttamisesta tai tästä liiton synnyttämisestä tapahtui, niin opetuslapset oli varmaan hiukan ulalla. Et heidän oli vaikea varmaan käsittää tätä asetelmaa. Jeesus ei liittänyt siihen ateriaan kuitenkaan mitään uutta, ei mitään eri syömisiä. Kaikki oli leipä ja viini. Mutta se, mikä oli aikaisemmin ollut sivuseikka, siitä hän teki nyt pääasian. Hän antoi pääsiäisleivälle ja pääsiäisviinille aivan uuden merkityksen. Tämä merkityksen me tiedämme ja tunnemme. Hän on ilmaissut kaikissa evankeliumeissa. Mä luin äsken Luukasta, mutta mä haluan lukea nyt Matteuksen evankeliumin 26 luvusta, jakeesta 26 alkaen. Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini.
Ja hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki, sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monien edestä vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipunantia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Ja tämän jälkeen hän teki yllättävän siirron. Veisattuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Ja se oli just sen kolmannen viinikerran jälkeen. Ja varmaan siinäkin opetuslapset olivat kysymysmerkkeinä, että mitä nyt tapahtui. Tekikö Jeesus virheen? Tässä tapahtui oikein maailmanhistoriallinen kulminaatiopiste. Tämä Jeesuksen sovitustyö mun mielestäni on niin suuri rajapyykki, onhan jopa ajan lasku määräytynyt nykyisin sen mukaan, mutta se on melkein verrattavissa mun mielestä maailman luomiseen. Se on niin suuri muutos ihmisten elämän mahdollisuuksissa ja tapahtumissa. Jeesuksen sanojen, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, täytyy hämmentää kyllä opetuslapsia, koska tuskin he ymmärsivät ihan tarkkaan sitä, että Jeesus viittasi omaan ristiinnaulitsemiseensa Golgatalla ja vieläpä koko ihmiskunnan syntien puolesta. Myös viinimalja viittasi Jeesuksen ristiin. Jeesuksen ristillä veren vuotaessa uusi liitto astui voimaan. Ilman veren vuodatusta ei ole syntien anteeksi antamusta. Mekin olemme liiton kansa armosta. Siitä Jeremia silloin profeetoi juutalaiselle kansalleen. Liitto on vakava ja pyhä asia. Se, miten Jumala suhtautuu liittoon ja liittonsa toiseen osapuoleen, ilmenee hänen toiminnastaan omaisuuskansansa kohtaan. Me emme tee siis poikkeusta. Mekin olemme armosta liitossa Jumalan kanssa. Niinpä tämä liiton vastuu, tämä pitäisi olla meille haaste hyvin nöyrällä sydämellä palvella Jumalaa ja rakastaa lähimmäisiämme. Viidennen Mooseksen kirjan 28. luku. Kannattaa painaa tämä luku mieleen ja lukea kotona, koska minä en nyt sitä lue kokonaisuudessaan, vaan sanon lyhyesti. Se kertoo Jumalan näkökulman siihen, mitä on kuuliaisuuden siunaus ja tottelemattomuuden kirous. Se on se Jumalan periaate. Tämä opetus toteutuu vielä tänä päivänä käytännön elämässä, vaikka elämmekin armon ajassa. Toinen yhtä suuri hämmennys varmaan pyöri opetuslasten mielessä. Nimittäin perinteisesti oli järjestys uhrattaessa ja myös pääsiäisaterialla se, että ensin uhrataan uhri ja sen jälkeen on vasta uhriateria, jolloin sitten sitä uhrin lihaa voitiin nauttia.
Tätä varten Jeesus oli antanut opetuslapsille ohjeet aterian valmisteluista, ja sen he olivat tehneet. Mutta nyt tässä tilanteessa uhri ateria käykin uhrin edellä. Miten he saattoi ymmärtää ja kääntää tämän ajatuksissaan, vaikea kuvitella. Ja miten oli mahdollista, että Jeesus teki näin? Jeesus saattoi menetellä näin, sillä hänellä oli oikeus jakaa uhrikuolemansa siunaus etukäteen, koska hän oli jo sisäisesti suorittanut uhrinsa. Luen tuosta Johanneksen evankeliumin luvusta 17, jakeet 4 ja 5. Mä otan jo edellisen kolmannesta jakeesta. Tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut. Siis tämä on Jeesuksen rukousta isän edessä, ylimmäispapillista rukousta. Hän puhuu isälleen näin. Tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala. Ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Sitten jakeesta 4. Minä olen kirkastanut sinut maan päällä. Minä olen täyttänyt sen työn, jonka sinä annoit minun tehtäväkseni. Ja nyt, Isä, kirkasta sinä minut tykönäsi sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun tykönäsi ennen kuin maailma olikaan. Minä olen täyttänyt sen työn, kunnia Jumalalle. Ehtoollista on vietetty kristikunnan alkuajoista lähtien. Apostolien teoista muistamme toisesta luvusta sen kohdan, jossa sanotaan, että nämä seurakuntalaiset tai uskovat mursivat leipää kodeissa ja pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa. Kaipaamme sitä aikaa, kun taas itse voimme murtaa leipää. Kyllä Herra sen vielä antaa. Nämä maljat viittasivat yhteyteen, ja niin myös meillä ehtoollismalja Jumalan silmissä, se tarkoittaa seurakunnalle yhteyttä Kristuksessa. Voidaankin puhua yhteysateriasta. Olkoon rukouksemme, että voimme kokea tätä jumalallista yhteyttä ehtoollisillamme. Se riippuu sinun ja minun sydämen asenteesta. Jeesuksen asettaman ehtoollisen kulusta me voimme nähdä, että jo kolmannen maljan jälkeen ja laulettuaan ylistysvirren, niin he lähti sinne Öljymäelle. Jeesus kiirehti jo kärsimyksensä hetkeä. Tämäkin tarkoitti sitä, että hän kurkotti jo sinne kohti taivaan kotia Jumalan valtakunnan tulemiseen. Hän tiesi, mitä se neljäs malja merkitsi hänellekin. On lohdullista niin apostoleille kuin meille, että Jeesus sanoi nauttivansa sen viimeisen viinimaljan teidän kanssanne, eli karitsan häissä
meidän kanssamme. Siinä on suuri Jumalan armon siunaus. Meillä on toivon näköala. Tämä ateriointi oli joka tapauksessa ikimuistoinen hetki opetuslapsille. Vaikka Jeesus ei tehnyt ateriaan mitään muutoksia, mutta hän antoi sille vielä aivan erityisen pyhityksen tekemällä siitä ensimmäisen pyhän ehtoollisjuhlan, oman kuolemansa juhlan. Ei ollut sattuma, että Jeesus kuoli pääsiäisenä. Hänen vihollisensa yrittivät jopa estää sen. Ylipapit ja kansan vanhimmat oli koolla sitä varten, että he suunnittelevat, miten ja milloin saisivat otettua Jeesuksen kiinni ja tapettua hänet. Mutta sitten he totesivat, että ehkä ei nyt, ei juhlan aikana, ettei kansassa syntyisi hälinää ja meteliä. Kristuksen uhrin merkitys on pysyvä, ja hän itse oli määrännyt sen siunauksen monille, siis myöhemmillekin sukupolville. Kristitty pääsee ehtoollista nauttiessaan Kristuksen ruumiin ja veren yhteyteen, asettuu Kristuksen ristiltä lähtevän siunauksen vaikutuksen alaiseksi. Tämä siunaus vaikuttaa sen, että se yhdistää ehtoollisella kävijät yhdeksi hengelliseksi ruumiiksi, Jeesuksen ruumiiksi. Jeesus on pää. Ehtoollisen kautta saa ravintonsa uudesti syntynyt elämä, sillä seurakunnan pää, Jeesus Kristus, asettuu tässä pyhässä hetkessä syvälliseen ja sydämelliseen yhteyteen jäsentensä kanssa. Hän rakastaa jokaista omaansa. Joskus onkin näitä ehtoollisjuhlia kutsuttu rakkausaterioiksi Herran kanssa. Luen Efesolaiskirjeen 4. luvusta. Jakeesta 22. Voi voi sentään. Teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne hengeltä, ja pukekaa päällenne uusi ihminen, joka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Pankaa sen tähden pois valhe, ja puhukaa totta kukin lähimmäisensä kanssa, sillä me olemme toinen toisemme jäseniä. Paavali opettaa Efeson seurakunnalle ja meille näitä rakkauden asenteita. Pyhällä arkuudella me saamme lähestyä häntä myös tänään. Jeesus sanoo, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Johannes 6:37. Rukoillaan yhdessä, Isä meidän rukous. Ja siinä kohdassa, kun pyydetään syntejä anteeksi, niin pidetään hetken tauko. Ja jokainen meistä saa silloin sydämessään tutkia Jumalan muistutuksia, onko joku synti, josta erityisesti haluaa nyt pyytää anteeksi antoa Herralta Jeesukselta. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi.
Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi meidän syntimme. Ja jatketaan. Niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.